katsotaan paljonko nimiä tarvitaan ennen kuin meidät suostutaan vakavasti ottamaan vastaan ylipäätään. Meillä olisi paljon asiaa. Kyllähän se on vaikeaa meidän ollut päästä päättäjien puheelle koko ajan. Sitten kun se stuppi tulee, niin mennään tolle puolelle ja yritetään edes ojentaa tätä. No niin justiin, mennään tuohon keskelle tietä koko ajan. Tässä on hyvin mahdollista sitten, että linja-auto pysähtyykin tähän. No sepä hienoa. Varautukaa siihen mahdollisesti sitten. No hyvä, varaudumme. En sen tarkemmin osaa vielä varmuudella sanoa. Hienoa. Terve. Hei. No niin, terve. Mä oon Alex. Hienoa, Hannu Hyvänen. Terve Hannu, morjes. Joo. Alex, morjes. Joo, meillä on tosiaan. Nyt on kerätty se yli 50 000 nimeä ja tää jää valtioarkistoon. Me halutaan tervehtiä savolaisella sananlaskulla tässä vaiheessa. Savossa sanotaan monessa tilanteessa, helppoa se on toisin persiillä tulle istua. Ja just siitä on nyt kysymys, jos annetaan lisää rahaa tähän kaivokseen. Meidän ympäristöihmisten kustannuksella ja veronmaksajien kustannuksella jatketaan reitille, joka on alun pitäen ollut väärä. Tätä kaivosta ei ole koskaan avata. Ja me mielellään annetaan lisäinformaatiota, pystytään se perustelemaan. Me on pystytty se perustelemaan jo 2 vuotta sitten, kun tämä adressi avattiin. Kiitos oikein paljon tästä adressista. Me arvostamme sitä ja teemme kaikkemme sen eteen, että ympäristöä säästetään, että kaikki ympäristöhuolet hoidetaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Oikein hyvää jatkoa teille. Hyvää vähän viikonloppua. kylmä oli leukaminen. Ei oo, tässä on mukava. Toivottavasti ette palentuneet liikaa. No niin, hei hei. Hei hei. Siis nämä on just näitä, että ei näkemättä tätä kokoa ymmärrä. Kyllä. Siis tää on... Ja homma on aika pitkälle niin kuin maanviljelyä, puutarhan hoitoa, että huolehditaan, että liuos menee tuonne kasan sisään ja siellä on sitten kivessä jo mukana mikrobeja, jotka auttaa sitä liuotusreaktiota. Että hallituksen mielestä valtion kokonaisetu on se, että kaivostoiminta täällä pitkässä juoksussa konkurssista huolimatta jatkuu. Se, mikä on ollut niin hienoa nähdä näiden muutamien tuntien aikana, on se kainuulainen henki, mikä paistaa läpi. Täällä on sinnikkäitä ihmisiä. Mieliala on rauhallinen. Mieliala on oikeastaan aika hyvä. Ja sitten työministeri Ihalainen. Se on kuitenkin homma. Joo. Kiitoksia. Muutama sana. Me emme ole täällä sen takia, että tämä loppuisi, vaan sen takia, että tämä jatkuisi täällä. Me ympäristöministeriössä resurssoimme kaikin tavoin sitä toimintaa, jotta ympäristön kannalta välttämättömät toimet tulevat hoidetuiksi. Tämä on laillista, hyvää ja kunniallista kaivostoimintaa, jota me hallituksen puolelta tuemme 100%. Ja me käännämme jokaisen kiven ja louhimme jokaisen mineraalin, että tämä toiminta voi jatkua. Ymmärrän ympäristöhuolet, mutta me teemme työtä sen eteen, että tämä myös säilyy ympäristöturvallisena ja ympäristöystävällisenä suurena suomalaisena teollisuusprojektina. Kuka vastaa mahdollisista korvauksista tästä tapauksesta? Toinen kysymys vielä. Suuret kiitokset vielä kaikille, että saatiin tulla. Tämä oli hieno kokemus. Katsotaan vähän tänne. No niin.